Mulla on mielessä sellainen aihe, kun tahdotko olla siunaukseksi toisille. Ja tämä aihe mulle tuli mieleen, kun luin yhtenä päivänä Vanhaa testamenttia. Ja tuolla ensimmäiseksi Mooseksen kirjan luvussa 12 sanotaan näin. Minä teen sinusta suuren kansan. Siunaan sinua ja teen nimesi suureksi, ja sinä tulet olemaan siunaukseksi. Ja tämä on semmoinen sana, joka on sanottu aikanaan Abrahamille, kun Jumala kutsui häntä tehtäviinsä. Ja mä jäin miettimään sitä, että mitä tarkoittaa tämä suureksi tuleminen ja sitten, mitä merkitsee se, että Jumala siunaa sinua ja millä tavalla ja miten voisit sitten olla siunaukseksi Jumalalle. Ja mulla on soinut semmoinen laulu mielessä, kun joku on lähellä Jeesusta, hän pieneksi tulla saa. Ei tarvitse korkeaa asemaa, ei mainetta, kunniaa. Eli Jumalan valtakunnassa pieneksi tuleminen on avain Jumalan valtakunnassa. Ja siinä, kun ihminen tulee pieneksi, niin siinä hän tulee myöskin siunatuksi. Tuolla Matteuksen 11 ja 10 sanoi Johannes Kastajasta Jeesuksen sana, totisesti minä sanon teille, ei ole naisista syntyneiden joukosta noussut suurempaa kuin Johannes Kastaja, mutta vähäisin taivasten valtakunnassa on suurempi kuin hän. Ja sitten Johannes sanoi itsestään, että ihminen ei voi ottaa mitään, mitä hänelle ei taivasta anneta. Ja myöskin, että hänen tulee kasvaa ja minun tulee vähetä. Eli se pieneksi tuleminen on semmoista riisutuksia, pieneksi, avuttomaksi, omassa itsessämme tulemista, heikoksi ja avuttomaksi tulemista. Ja se merkitsee myöskin sitä, että meidän minämme, tai se syntilangen luontomme, sen tulisi kuolla. Mutta me ei pystytä siihen kukaan omin voimin, ja sen takia me tarvitaan siihen Jumalan armoa ja Jeesus sanoo, että jos joku tahtoo kulkea minun perässäni, hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen, mutta se, joka kadottaa elämänsä, minun tähteni löytää sen.
Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omakseen koko maailman, mutta saisi vahingon sielullensa? Ja sitten Jeesus sanoo myöskin Johanneksen evankeliumissa, että totisesti, totisesti sanon teille, jos vehnäjyvä ei putoa maahan ja kuole, se jää yksin, mutta jos se kuolee, se kantaa paljon hedelmää. Ja tämä merkitsee sitä, että kun ihminen lähtee seuraamaan Jeesusta, se voi myöskin maksaa jotakin. Ja Jeesus sanoi, että meidän tulisi luopua kaikesta seurataksemme häntä. Mutta kuka pystyy siihen? Ei kukaan pysty siihen omin voimin. Mutta Jumala haluaa tehdä meistä semmoisia siunauksen välikappaleita. Ja sen takia hän riisuu meitä. Ja hänellä on siinä aika monia tapoja. Voi olla, että olet kokenut jotakin vaikeuksia, ahdistuksia. No Jumalan tapa puhua sulle. Ja Jumala käyttää niitä. Voi olla, että olet langennut johonkin syntiin. Jos olet, niin tuu Jeesuksen luokse. Sä saat kaikki synnit anteeksi. Ja Herra haluaa puhdistaa meitä nimenomaan anteeksiantamuksen kautta ja sitten Jumalan sanan kautta. Hebrealaiskirja 4.12 sanoo, että Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se tunkee läpi, kunnes erottaa sielun ja hengen, nivelet ja ytimet ja tuomitsee sydämen ajatukset ja aikeet. Mikään luotu ei ole hänelle näkymätöntä, vaan kaikki on alastonta ja paljastettua hänen silmiensä edessä, ja hänelle meidän on tehtävä tili. Sanalla Jumala puhdistaa meitä, mutta samalla hän vie meitä armon istuimen eteen. Ja silloin saat kuulla, että tuu rohkeasti armon valtaistuimen eteen, että saisit laupeuden ja löytäisit armon avuksesi oikeaan aikaan. Ja saattaa olla, että Jumalalla on myöskin jotain ihan uutta sulle. Sä voit rukoilla sitä, että Jumala antaa sulle ihan oman sanan ja vie jonnekin. Se voi merkitä sitä, että koet myöskin kiusauksia ja ongelmia. Mutta niillä Jumala vahvistaa sun tahtoasi. Jeesuskin vietiin erämaahan, jossa Jumala vahvisti hänen tahtoaan. Sellainen tärkeä totuus on se, että me kohtaisimme oman itsemme ja kohtaisimme Jumalan silloin, kun ajatellaan sitä, että ollaanko me siunaukseksi jollekin toisille. Jos ajatellaan Jaakobia, kun Esau oli tulossa 400 asestetun miehen kanssa Jaakobin karavaania vastaan, niin Jaakob pelkäsi ihan tosissaan. Ja hän meni ja paini semmoisen miehen kanssa Jaabokrion rannalla. Ja klassiset raamatun selittäjät selittää, että hän paini siinä silloin esiolevaisen Jeesuksen kanssa. Ja Jaakobilla oli ongelma, hän ei ollut koskaan oikein kunnolla paljastanut sisintään sitä, mitä hänellä oli siellä jossakin. Ja nyt kun Jumala löi häntä lonkkaan, niin tuli semmoinen tietynlainen kipu, jossa Jaakob antautui ja hän kohtasi siinä Jumalan armon. Ja se armo siunasi häntä. Ja toinen siunaus oli siinä se, että hän sai kohdata sen kaikkein kipeimmän asian, mitä hänellä siellä sydämessään oli. Sullakin voi olla jotain semmoisia asioita, jotka on hirveän kipeitä. Salattuja suruja, salattuja murheita, mitä et ole kellekään uskaltanut kertoa. Jeesukselle voit kertoa. Ja hän haluaa siunata sua. Silloin kun Jumala haluaa siunata ja sinun kauttasi muita, niin ennen kaikkea hän vie meidät katsomaan Jeesuksen ristiä ja Jeesusta ristillä. Ja silloin kun me katsotaan Jeesusta ristillä, niin se voi merkitä sitä, että meidän Jumala-kuvamme muuttuu. Ja myöskin meidän käsityksemme siitä, että minkälainen on Jumalan rakkaus. Ja se on aika tärkeää, että
miten me miellämme nämä asiat, kun me kohtaamme toisia ihmisiä, miten me puhumme heille. Koska se, mitä me itse koemme Jumalasta, heijastuu niihin toisiin. Ja on tärkeää, että me osattaisiin puhua oikeasta Jumalasta. Tuolla teologisessa instituutissa on yksi Timo Eskola-niminen mies, se on hirveän viisas kaveri. Se on kirjoittanut tällä tavalla. Raamatun Jumala ilmaisee itsensä Kristuksen kärsimyksessä. Tämä on Raamatun tulkinnan keskeinen lähtökohta. Oikea Raamatun Jumala on sellainen Jumala, joka antautuu vihan kohteeksi, synnin ja pahuuden alaiseksi ja ihmisten revittäväksi. Jumalan sydän paljastuu siinä heikkoudessa, johon hän alistuu voidakseen tuottaa sovituksen langenneelle ihmiskunnalle. Jumalan voima näkyy ristissä. Ja jos ajattelet, että olet nähnyt tämän Mel Gibsonin elokuvan Kristuksen kärsimyksestä, se on hirveän raaka, mutta se on hyvin totuudenmukainen ja se kertoo siitä, että mikä on sovituksen ydin. Se maksoi Jumalalle kaiken ja Jeesukselle kaiken. Ja se pistää väkisinkin niin kuin katsomaan sitä Jumalakuvaa vähän uudestaan. Eli me löydetään Jumala ristillä. Hän on itse alistunut alhaiseksi ja heikoksi ja siinä kuolemaa. Ja se on jotain ihan muuta kuin yleensä ihmisillä on Jeesuksesta kuva. Voi olla semmoinen kiiltokuvamainen hempeä Jeesus. Mutta Jeesus meni todella alas ja se Jumalan todellinen voima näkyy siinä, että Jeesus antautui heikoksi meidän tasollemme. Ja Jumala kätkeytyy vastakohtaisuuksiinsa. Se on aika jännä. Sanotaan, että Jumalan hulluus on viisaampi kuin ihmiset ja Jumalan heikkous on väkevämpi kuin ihmiset. Me rakastetaan semmoisia ihmisiä ja asioita, jotka on kauniita ja hyviä ja hienoja. Mutta Jumalan rakkaus on jotain toisenlaista. Kyllä sekin kohdistuu kauniisiin ja hienoihin ja tällä tavalla. Mutta ennen kaikkea Jumalan rakkaus on sellaista, joka kohdistuu jumalattomiin ihmisiin. Eli just meihin, jotka itsessämme ollaan irti Jumalasta, pahoihin ihmisiin, riittämättömiin, mahdottomiin, kelvottomiin, tappajiin, murhaajiin, huorintekijöihin, varkaisiin, riennaajiin, pilkkaajiin, kaikkeen sellaiseen, missä ihmiset ajattelee, että hyi, että tonne mä en koske, niin Jumala menee sinne. Jumala menee sinne alas. Ja hän kohtaa siellä meitä. Jeesus ei tullut etsimään hurskaita, vaan syntisiä, koska terveet eivät tarvitse parantajaa, mutta sairaat ja syntiset tarvitsee. Ja siitä Eskola kirjoitti vielä näin, että Jumala tunnistetaan oikein vain silloin, kun ymmärretään hänen osoittavan rakkautensa syntisille alennuksen, ristin ja kuoleman kautta. Silloin osoittautuu, että Jumala rakastaa pahaa ja epäluotettavaa ihmistä. Tervetuloa vaan tähän joukkoon. Sitten mulla on vielä kaksi sitaattia yhdeltä toiselta viisalta ihmiseltä, Lutherilta. Luther kirjoittaa, että sinä olet ihmeellinen, rakastava Jumala, sinä hallitset meitä ihmeellisesti, täynnä ystävyyttä. Sinä korotat meidät silloin, kun alennat meidät. Sinä teet vanhurskaaksi, kun teet meistä syntisiä. Sinä kuljetat meitä kohti taivasta, kun syökset meidät helvettiin. Sinä annat meille voiton, kun sallit meidän joutua tappiolle. Sinä lohdutat meitä, kun sallit meille murhetta. Sinä teet meistä iloisia, kun annat meidän parkua surusta.
Sinä saatat meidät laulamaan, kun panet meidät itkemään. Sinä teet meistä voimakkaita, kun kärsimme. Eikö se ole jännä tekstiä? Ja sitten Luther jatkaa vielä näin, että kaikki synnit ovat siis Kristuksen päällä. Jeesuksesta on tullut kaikkein suurin pahantekijä. Jos tänään joku ajattelee, että mä olen liian suuri syntinen, niin ajattelen niin, että kaikki sinun syntis on kannettu Jeesuksen päälle. Ja Luther sanoi vielä näin, että siis ne synnit, joita minä, sinä ja me kaikki ikinä olemme tehneet ja vastedes teemme, ovat Kristuksen omia. Ikään kuin hän itse olisi ne tehnyt. Kerta kaikkiaan meidän syntiemme pitää tulla Kristuksen synniksi, muutoin me hukumme ikipäiviksi. Kun sä ajattelet tätä ja mietit, että voisitko sä olla siunaukseksi toisille, niin se voi merkitä sitä, että joudut kohtaamaan pimeyttä. Vuosikausia sitten, mä olin silloin jo uskossa, sairastuin psyykkisesti ja kävi niin, että jouduin semmoiseen nalkkiin, että luulin, että mä olen luopio. Ja olen tehnyt Pyhän Hengen pilkkaa. Ja silloin oli semmoinen tuntu, että apua, että mä elän täällä ehkä muutaman 10 vuotta parhaimmassa tapauksessa. Ja sen jälkeen alkaa ikuisuus. Ja sitten saatana luki Raamattua ja sanoi, että joo, että kun sä oot kerran maistanut niin kuin totuutta, mutta sit sä oot luopunut siitä, ei ole sitten enää uhria sun syntien edestä. Ja vaan sellainen hirvittävä helvetin tuli. Ja kun mä näin jonkun avotakan tai kynttilän tai grillin tai jonkun, niin mä olin aivan kauhuissani. Hirveän masennus valtasi mun mieleni ja mikään ei tuonut iloa. Tätä jatkui monta kuukautta. Ja tuntui niin kuin todella hirveältä. Monet yritti auttaa mua, mutta mä en pystynyt ottamaan sitä vastaan. Kunnes sitten Jumalan armosta mun tätini kuoli. Ei se nyt ollut armoa, että hän kuoli, mutta mulle se oli armoa siinä, että mä saatoin ottaa yhteyttä Helsingin Raamattukoulun yhteen Raamatun opettajaan, jonka mä tiesin, että hän on hirveän semmoinen jämpti ja aika ankarakin. Mä soitin hänelle ja kysyin, että saanko tulla juttelemaan, ja se sanoi, että tuu vaan, ja se tuntui jo hyvältä. Sitten juteltiin ja hän kertoi, että kuule, tuossa ei ole mitään sellaista, minkä takia sun pitäisi olla huolissaan. Että sinussahan on valtava Jumala kaipuu. Mä olisin antanut mitä tahansa ihmisille ja kenelle tahansa, jos mä olisin voinut saada uskoa syntini anteeksi. Sitten hän julisti mulle synnin päästön ja mä vapauduin täysin. Sitten alkoi ihan uusi juttu, ja se mitä mä tajusin, niin siellä pimeydessä oli Jeesus. Ja se sovitus on siellä pimeydessä, se on risti on siellä pimeydessä, siellä missä sä olet yksin, missä sä oot hylätty ja missä ei ole kukaan muu, niin siellä on Jeesus. Ja siellä on syntien anteeksiantamus. Jos koet, että sulla on tänään syntiä sydämellä, niin mä julistan sulle Jeesuksen nimessä kaikki sun syntis anteeksi annetuksi. Jeesuksen nimessä ja veressä. Jumala tekee sinusta jotakin. Sille herätyssaarnaaja ja Urho Muromalle sanottiin aikanaan, että anna elämäs mulle, niin mä teen sillä jotakin. Ja siitä tuli yksi Suomen tunnetuimpia herätyssaarnaajia. Jumalan valtakunnassa pieni on suurta. Jos luet apostolien tekoja lukua 9, kun Paavali kääntyi, ylpeä itseriittoinen mies menee yhtäkkiä polvilleen. Ja Jumala lähettää semmoisen pienen ja vapisevan, pelkäävän miehen hänen luokseen rukoilemaan. Se ei meinannut millään uskaltaa se Ananias, mutta hän meni. Ja siinä pienuudessa oli se siunaus. Jumala teki sitten Paavalin kautta valtavan suuria tekoja. Kun Joosef oli
oli myyty orjuuteen, hän joutui hirveisiin vaikeisiin ongelmiin. Joosef oli sitä ennen ollut semmoinen kantelupukki. Se oli kannellut niistä veljistään isälleen. Sitten se joutui aikamoisiin ahjoihin ja se pistettiin vankilaan ja se joutui petoksen ja kavalluksen uhriksi ja kaikkea tällaista. Jumala teki hänestä pienen. Sen takia, että Jumala halusi tehdä hänestä sellaisen, joka pystyy kantamaan vastuuta, joka pystyy tulemaan Egyptin pääministeriksi, ja sitä kautta Jumala siunasi koko maailmaa. Joosef on Jeesuksen esikuva, ja siellä missä Jeesus on, niin siellä kaikki menestyy. Ja tiedätkö, Jeesus on uskonut sinulle koko omaisuutensa, jos olet uskossa. Ja mitä se omaisuus on? Se on evankeliumi, ja se on toiset ihmiset. Ja hän sanoi sulle, että mene ja rakasta noita toisia ihmisiä. Tee mitä tahansa, että he tulisi mun luokseni, että he saisi siunauksen osakseen. On murrettua leipää ja on mun aasini. Ja aasejahan me kyllä ollaankin. Mutta Jeesus sanoi, että laita kaikki niin kuin likoon. Se kannattaa. Ja Jeesus sitä tarvitsee. Koska hänellä oli hirveä huoli ihmisistä. Matteuksen evankeliumin luvussa 9 jakeesta 36 ja sanotaan näin, että kun Jeesus näki kansanjoukot, hänen tuli sääli, sillä ihmiset olivat nääntyneitä ja hylättyjä kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Silloin hän sanoi opetuslapsilleen, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä satoa korjaamaan. Franciscus Assisilainen oli rikkaan kauppiaan poika, mutta kun Franciscus kohtasi Jeesuksen, hän tahtoi vaan elää Jeesukselle. Kaikki se rikkaus oli toisarvosta siinä Jeesuksen rinnalla. Mä tunnen yhden naisen, joka kiertää näissä PK-illoissa. Hän ei koskaan tee itsestään mitään numeroa. Hän rukoilee toisten puolesta, kohtaa ihmisiä kaupungilla, pitää pyhäkoulua ja kaikkea muuta. Hän ei koskaan tee itsestään mitään numeroa. Hän on suostunut siihen osaan, jonka Jumala on hänelle antanut. Ja mä ajattelen, että Jumalalla on hänestä valtavan suuri ilo. Jumalan valtakunnassa ei kiillotella kilpiä, eikä etsitä niitä ensimmäisiä sijoja. Siellä Jumalan valtakunnassa lapset on suuria, koska lapset luottaa ja lapset menee ja toimii. Ei ne paljon kysele, kun ne menee vaan. Semmoisia palvelijoita Jumala tahtoo. Ei tarvitse olla sinunkaan mikään suuri ja ihmeellinen ja voimakas. Suostu siihen osaan, jonka Jumala on sulle antanut, ja sä olet siunaus itsessäsi. Sellainen lähetystyöntekijä Heikki Nurminen kertoi yön kuningattaresta. Ja tämä tarkoitti semmoista vanhaa naista, joka oli liikuntakyvytön tuolla yhdessä maassa. Ja hän oli vintillä koko ajan, koko elämänsä oikeastaan, kun ei päässyt sieltä menemään minnekään. Hänellä oli kartta siellä seinällä, siellä oli monta pistettä. Ja ne tarkoitti lähetystyöntekijöitä, joiden puolesta hän rukoili. Hän rukoili joka yö. Yön kuningatar on semmoinen kukka, joka kukkii öisin, että sitä harvoin vaan nähdään. Ja tämmöisiä pieniä riisuttuja ihmisiä itsessään, avuttomia ja heikkoja, niitä Jumala siunaa ja käyttää. Youth with a Mission, eli siis tämä kansainvälinen lähetysnuoret järjestö, koulutti johtajia tuolla Havaijilla sillä tavalla, että ne pani ne johtajat siivoamaan vessoja, jotta niistä tulisi kunnon johtajia. Ja Jumala tahtoo nimenomaan sitä, että me oltaisiin tällä tavalla niin kuin siunaukseksi ja kannettaisiin hedelmää. Tuolla Markuksen evankeliumissa Jeesus sitten lupaa. Mä löydän sen kohdan täältä.
Totisesti minä sanon teille, ei ole ketään, joka minun tähteni ja evankeliumin tähden on luopunut talostaan, veljistään, sisaristaan, äidistään, isästään tai lapsistaan tai pelloistaan, mutta ei saisi satakertaisesti taloja, veljiä ja sisaria, äitiä ja lapsia ja peltoja nyt tässä ajassa, vainojen keskellä ja tulevassa ajassa iankaikkista elämää. Kaikkein suurin siunaus on Jeesus itse, ja hän samaistuu sinuun. Sä saat vaihtaa sen oman surkeutesi Jeesukseen. Ja saat tietysti osas myöskin niistä Jeesuksen kärsimyksistä. Mutta tällä tiellä kohdataan itkeviä, nääntyviä, kuolevia, kadotukseen matkalla olevia ihmisiä. Sä voit viedä heille toivoa ja sanoa, että kadotukseen ei tarvi mennä, se ei ole sun paikkas. Jeesuksella on sulle paljon parempaa. Jumala ei vaadi sulta mitään suurta uskoa, eikä suuria kykyjä, eikä erityistä näyttöä. Pieni poika vei Jeesukselle 5 leipää ja 2 kalaa, ja Jeesus siunasi ne. Anna se, mitä sulla on, niin Herran ne siunaa. Jeesus sanoo, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani ensin Jerusalemissa ja Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Rakas ystävä, Jumala loi sut siunoukseksi toisille. Ja se merkitsee sitä, että sä olet jo itsessäsi siunaus. Mutta muista se, että se kaikki siunaus lähtee viime kädessä Jeesuksen ristiltä. Sillä Jeesus sanoi, että sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Aamen.